Oikein hyvää torstai-päivää. Täällä on tänä päivänä paistanut aurinko ihan kunnolla, kirkkaalta taivaalta, ei ole pilven pilveä yhtään missään. Tänä päivänä olisi sitten taas töiden aloitus ja yövuoroon pitäisi mennä. Tänään ajattelin näyttää sen, että miten minä valmistaudun yövuoroon, mitä kaikkea se pitää sisällään. Sinnekään nyt ei ihan noin vaan mennä valmistautumatta tai tulee hyvin nopeasti niin kova väsymys, että sitä työnteosta ei tule yhtään mitään. Miten siellä on arki alkanut ja viikko voinut sujumaan näin pääsiäisen jälkeen? Mutta tervetuloa katsomaan tätä minun töihin valmistautumista. No niin, sauna laitettu päälle ja nyt on aika lähteä sitten ulos nauttimaan keväisestä säästä ja hakemaan sieltä vähän voimia ja energiaa tuleviin yövuoroihin ja yökoitoksiin. Sieltä sitten laitetaan lisää kuvauksia teille. Se vaan kevät kaunis. Alkaa pikkuhiljaa nuo jäätkin tosta kohta lähtemään. Täällä meinataan laittaa uusiksi tää Nunnanlahden uimaranta. No niin, nyt on lenkillä käyty ja saatu sieltä kuule virtaa ja voimaa tuleviin koitoksiin. Oli oikein mukava kävellä tommosessa kauniissa säässä. Kevät sieltä pikkuhiljaa tulee, onneksi. Mä oon aina tykännyt käydä kävelyllä ja nyt on ollut pieni tauko tässä pienen jalkaoperaation jälkeen. Niin nyt on sitten aloitettava pikkuhiljaa uudestaan rauhallisin kävelyyn. Mä oon aina tykännyt kävelyssä sen takia, että siellä ajatukset virkistyvät ja ahdistukset häviää. No niin, terve ja terveiset saunasta. Kylläpä se teki hyvää. Sitten olisi seuraavana ohjelmassa ruoanlaitto. Ruoka on kyllä niin kuin yksi tärkein asia jaksamisessa. Ja tästä on ihmiset kyllä hyvin monta mieltä, että mikä on sitä niin kuin sopivaa ja hyvää ravintoa. Minulla se on olen kehittänyt ihan omanlaisen systeemin jaksamiseen. Kohta näette, niin kerron teille. No niin, eli tähän olen ladannut tämmöisiä tarpeita, mistä minä teen terveellisen ja
maukkaan ruuan. Eli siinä on lihapiirakoita, sitten on kurkkumajoneesia, ketsuppia ja nakkeja. Niistä tulee oikein täyttävä ja maukas ruoka. No sehän oli semmoista vähän huumoria tähän hetkeen. Niitä kyllä tulee syötyä, tommosia ruokia, mutta aika paljon vähemmän. Minä perustan ruokavalioni tämmöiseen niin kuin ketodiettiin. En ihan täysin mene kirjaimellisesti sen mukaan, että toki minä syön myös hiilihydraatteja tarvittaessa. Kuuntelen niin kuin kehuani, että mitä se sattuu tarviimaan. Tämä ruokavalio vie minulta niin kuin semmoisen nälän tunteen pois ja vie sitten ja hävittää sitten semmoisen napsimisen, mikä on mulla niin kuin iso ongelma. Ja mistä olette varmaan huomannut, että noita kiloja on meikäläiseen vähän tarttunut, niin siinä on se ongelma, että on juuri napsinut kaikkia herkkua ja syönyt kaikkia semmosia nopeasti täyttäviä pikaruokia, mitä on sattunut nopeasti jostain kaupasta tulemaan ja ei ole ollut mitään ruokarytmiä ja kaikkea tämmöistä, niin siitähän sitä sitten tulee sitä painoa. Tässä on salaattia. On laittanut siihen ihan salaattia ja sitten olen raastanut porkkanaa siihen ja laittanut vähän öljyä siihen. Tämä on jo muutama päivän vanhaa, mutta menee vielä tänä päivänä. Ja tässä on sitten tämäkään nyt ei ole ihan terveellisemmästä päästä, mutta toimii ihan hyvin tähän tarkoitukseensa. Eli tässä on lihapullia ja lenkkiä. Sitten olen laittanut siihen vähän sipulia. Olen ne paistanut pannulla. Sitten olen laittanut siihen kermaa. Ja laitoin vähän bearnaise-kastikepussia siihen sitten mausteeksi ja mausteita lisää. Ja sitten olen keittänyt sen kastikkeen kokoon, niin siitä on tullut sitten tämmönen. Eli minähän syön päivässä aamuisin aina teen tuorepuuroa, tai teen sen jo edellisenä iltana. Ja sitten siihen vähän laitan pikkasen mansikkahilloa. Sitten saatan syödä jonkun leivän tai vastaavan ruisleivän välipalaksi, tai sitten teen smoothieta. Ja sitten syön kerran päivässä tämmöisen niin kuin vähän isomman ruuan, tankkaan ihan kunnolla, ja sitten pitäisi olla periaatteessa koko loppuvuorokausi syömättä, mutta siihen ei aina pysty, että sitten tulee aina illalla syötyy pieni iltapala, ihan terveellinen. Ja sitten tietenkin ihan on vissyvettä on juomaksi. Minä olen semmonen Pepsi Maxi-addikti, niin siitä yritän sitten pikkuhiljaa päästä eroon tämmöisellä kivennäisvedellä ja vedellä. Mutta ruvetaanhan lämmittämään näitä, niin päästään syömään. Sen verran tulin vielä tähän sanomaan, että minä käytän tämmöistä Ikeasta ostettua isoa lautasta. Tänne laitan aina vähän sitä itse ruokaa ja salaattia paljon. Ja laitan myös aina yhden purkillisen raijuustoa siihen. Mutta tänään sitä nyt ei ole sitä raijuustoa, kun olen unohtanut ostaa sitä. Mutta semmosen evään aina syön. Siinä se olisi nyt annos valmis. Ei kun vaan sit syömään tein tommosen voileivänkin. Siinä on salaattia ja muutama siivu juustoa ja kurkkua ja paprikaa päällä. On oikein herkullinen ja maukas.
No niin, nyt on sitten kauneuskin hoidettu. Eli mun pitää huolehtia tuosta naaman rasvaamisesta ihan erityisesti, kun on näitä kaiken maailman tämmöisiä punaisia kohtia täällä. Kiitos tämän kevään ja yhden toisen jutun, mistä voin sitten myöhemmin vaikka tehdä videon. Ja sitten tulee seuraavana sitten se kaikista mukavin osuus. Eli kun tehdään yöllä töitä, niin pitää välillä vähän päivällä myös nukkua. Eli ennen töiden alkua, töihin lähtöä, niin otetaan pienet unet. Nukutaan pienet päiväunet. Tai ainakin mennään vähän aikaa lepäilemään. Nähdään sitten unien jälkeen taas. No niin. Nyt on jo työmatkakin aloitettu tässä näin. Sain onneksi nukuttua muutaman tunnin tuossa välissä, niin jaksaa sitten vähän paremmin tuolla töissä olla. Mutta eipä tässä sitten muuta, että kiittelen kun katsoit tätä videoa tännekin asti, ja muistahan tykätä videosta ja pistä kanava seurantaa, jos nämä minun höpinät sua kiinnostaa. Ja voit kommentoidakin alas, mitä oot tykännyt ja minkälaisia sisältöä haluaisit nähdä tällä kanavalla. Mutta palataan taas uusin kuvin ja uusin tunnelmin. Moikka!